Ja tosiaan mä olen Esa Ekot ja edustan tässä Suomen tuulivoimayhdistystä ja oikeastaan sellaista ryhmää siellä kuin pientuulivaliokunta. Eli meidän tämän pientuulivaliokunnan tehtävänä on oikeastaan ajaa pientuuleen liittyviä etuja Suomessa, sitä mitä pientuulivoimalla voidaan tehdä, miten sitä voidaan käyttää ja niin poispäin. Ja oikeastaan voisin tässä kertoa enemmän tästä pientuuliasiasta, koska pientuulivoima on sellaista, että sillä voi olla meille kaikille jotain annettavaa. Mitä pientuulivoima ensinnäkin on? Pientuulivoimalla tarkoitetaan laitteita, joiden teho on alle 50 kilowattia. Eli se tarkoittaa käytännössä propellia, joiden koko on alle 15 metriä halkaisijaltaan. Ja jos ajatellaan, mihinkä tällaisia pientuulivoimalaitteita voi käyttää, niin ehkä yleisin käyttötapa Suomessa on tähän saakka ollut se, että kesämökille, jossa ei ole sähköä, mutta on akkujärjestelmä, niin on haluttu ladata niitä akkuja aurinkopaneeleilla vaikka pientuulivoimalla. Eli sillä voidaan tehdä tällaiseen paikkaan, jossa ei ole sähköverkkoa entuudestaan sähköä. No sitten muita tapoja, jos mennään vähän isompiin laitteisiin, tällaiset mökkilaitteet, jotka on yleensä koko luokkaa, parisataa wattia, eli propellin koko on joku pari metriä halkaisijaltaan. Mutta sitten jos on kyse isommista laitteista, jotka halutaan laittaa oman kotitalon yhteyteen, puhutaan laitteista, jotka koko on noin 2 kilowattia, 5 kilowattia siinä haarukassa. Ja käytännössä tämän kokoinen laite on propelli, joka on 3 metriä halkaisijaltaan, niin 5 metriä halkaisijaltaan. Se ei ole kovinkaan iso laitos sellaisenaan, mutta siitä saadaan jo sen verran sähkötehoa ulos, että sitä voimalaa voidaan käyttää joko lämmitykseen, taikka suoraan sähköntuotantoon. Jos pientuulivoimalla kytketään lämmityskäyttöön, se kytketään erityisellä lämmityssäätimellä, esimerkiksi vesivaraajan vastuksiin kiinni. Silloin se voimalan tuulesta ottama energia siirtyy suoraan vesivaraajan kautta käyttöveteen taikka batterilämmitykseen. No, toinen mielenkiintoisen tapa ja teknisesti vähän haastavampi tapa on käyttää niin sanottuja verkkoinvertereitä, jotka ottaa tuulivoimalla sähkö ja syöttää sen suoraan osaksi kiinteistön sähköverkkoa. Ja silloin kaikki se energia, joka tuulesta saadaan, on suoraan säästöä siitä sähkölaskusta, jota itse käyttää. No, tuulivoimalla saa